pelaajan kannalta niin semmoinen yleisohje, että mun mielestä semmoisen voi antaa, sitä mä haen, että jos se on mahdollista, niin maalihan me tässä pelissä halutaan tehdä. Niin se on se meidän niinku tavoite lähtökohtaisesti. Et samahan se on puolustuspelissäkin, niin tavoite lähtökohtaisesti se on se riisto. Mutta jos ei se ole mahdollista, sitten me ohjaillaan ja peitellään ja niin edespäin. Mutta ykkösvaihtoehto on aina niinku se kuitenkin. Eli muuttosyöttö niinku sinne linjan taakse tai vastaan tulevan pelaajan käy linjan taakse tai kuljettamalla se välitila veke ja sitten muuttosyöttö tai laukaus. Jos ei ole mahdollista, me ei tietenkään haluta menettää palloa. Et jos kaveri ajautuu paitsioon, mä näen sen, tai puolustus onnistuu just saamaan hyvän paineen palloon, niin kuin, että mulla ei ole, mä en pelaa läpi pysty sitä syöttämään, niin sitten mä pelaan muutama helpon syötön ja sitten mä niin selkeästi pallonhallinnan kautta etsitään toinen reitti edetä maalintekoon. Että ei siinä ole sen kummallisempaa. Ja sitten jos mä oon tehnyt tilanteen vaihdossa, tulee ne liikkeet sinne syvyyteen, pallo ei tuu. Mä voin pelaa yhden syötön poikittain tai alaspäin. Sieltä syvyydestä liikkeen tehnyt pelaajat tulee vekkasyvyydestä. Sitten niin kuin siellä keskelkenttää olevat pelaajat tekee liikkeet niin kuin syvyyteen. Eli tulee taas niin kuin se erisuuntainen liikkuminen. Ja sitten mahdollisesti mulla avautuu uudestaan pelata se murtosyöttö. Et niin kuin oleellista, että sä luot ne niin kuin vaihtoehdot ja sitten valitaan siihen tilanteeseen sopivia niin kuin ratkaisuja. Ja sitten noissa just, ei ole väliä, onko se keskellä vai laidassa, mutta että niin kuin joka tapauksessa pitää tulla ne täysrauttiset aloitteet niin kuin poispäin